Koht lähtee. Ootko jo päättänyt, mitä sä yrität, niin mä tiedän, että miten se meni sitten pieleen se ajelu. No mä haluaisin jotain Hulk Hogan henkistä, okay. Semmoista himonussia viikset. Yritän jättää sivut, mutta siis ongelmahan tosiaan on se, että mä en ole koskaan käyttänyt tuollaista ajelukonetta, että ei ole mitään tietoa siitä, että mitä tästä nyt tulee. Mutta ihan vaan tukeakseni tätä sun prokkista, niin mä oon tosiaan laittanut nämä omat tekovikset päälle. Selvä. Veke noita. Katsotaan, mitä tästä tulee. Kyllä, ihan hyvällä otteella menee toistaiseksi. Nyt vaan varovasti sitten, ettei käy mitenkään ohrasesti. Harmi, kun mulla ei ole peiliin, mä yhtään enää, mitä siellä tapahtuu. Kyllä, susta vielä parturi tulisi. Mä en pysty hirveästi puhumaan, kun mun täytyy keskittyä. Tää on aika haastavaa. Meinaat sä jättää ne viikot vähän ne leuan allekin. Semmonen niinku Paul Senior-tyyppinen. Aion. Mä jätän siis koko pitkäksi nämä sivut tästä. Mä jätän tästä keskeltä pois vaan, niin että tulee mahdollisimman semmoset 70-luvun pornoelokuva himonussia viikset. No okei, okay. Joo. Sähän sen tiedät. Tota, otas. Se on aika pitkälle kuule valmis. Okei. Tota. Mut nyt mä oon täysin Movember. Mä oon Mo Bro.